kotijoukkueen pisteet ensin mainittuna. Nyt vaihdetaan tuo hyökkäys ja Ross sisään. Maguire Planuuttista vastaan helpot 2 pistettä. Ja vapaa heitto viivalla siis Maguire. Ensimmäinen pussiin. Toinenkin sitten pienten pomppujen jälkeen osuu. Eagles. Hyökkäystä tällä hetkellä Trey Niemi kohti koria. Pallo Maguirelle, joka ottaa hypärin, pistää sen pussiin. Toinen vielä. Se osuu pomppu hyökkäys touhuihin ensimmäisenä. Ja siitä se lähtee sitten Maguirelle pallo ja tämä palloa alaspäin. Tämä ei varmasti käsissä. Sitten Fitchik lähtee kohti koria. Yrittää tarjolla viereen Maguirelle. Trey Niemisen hänelle saa ja Maguire nostaa siitä. Killing. Harmonia tuohon screeniin. Maguire lähtee sitten korille. Ottaa siitä palloa ilmaan ja laittaa kova kori. Hänelle hyvä sisään tulla ehdotto. Vaksavaksi vapaana Kaarella. Ohi heitto. Maguire hakemassa levypalloa. Hakeekin sen näin ja ottaa siitä jälleen yhden hyökkäyslevypallon nyt kotijoukkueelle lisää. Maguire. Korin alla tumbaa vastaan. Pääsee korkealle ja sieltä on nätti nostaa läheltä koria. Hyökkäys päässä. Vierasjoukkueella 17 puolustuslevypalloa ja nyt siellä Maguire vaikeuksissa, mutta tulee taidokkaasti Kim Rowe viideistä korin tekoon, kaventaa jälleen. Ross. Tästä koria Katajabasket todennäköisesti ottaa aika lisän ja Maguire kun donkkaa, niin kyllä! Näinhän siinä käy! Seagulls tulee! Tässä nappaa levypallon. Ross. Maguirelle ja Maguire näyttää tämä Mika Lalolle siinä malli, että kyllä hänellekin mielessä Trey Niemen kanssa. Maguire myöskin. Hardet Junior Korisliiga parketille 24-vuotias 198-senttinen amerikkalaismaahavistus, joka tuolta pisteet Korisliigaan. Harren nupista 3 pisteen heitolla. Maguire vastaa Stroud. Maguire isomman oikeudella siitä. Vapaaheittoa, tikettivapaaheitto viivalle. Adon Maguire vapari viivalle. Ensimmäinen vapari Raudoista. Hyökkäyslevypallo siis jälleen Seagullsille, kun Rousseau. Upea syötte siitä Adon Maguirelle. Ja näin Carverin avauspisteet tasoittavat. Ross ulos Vaxlaks. Vaxlaks siis tänään avauksessa, kun Rousseau puuttuu korin alta tyylillä. Kanadalainen Adon Maguire. Maguire 75%. Nyt se oli sitten 0 se prosentti, kun tänne joukkue saapui. Niemen heitto rautoihin. Ei ole muuten Rousseau ihan hirvittävästi pelejä varmaan missannut. Mielelläni tuon. Rousseau lähtee siellä poraamaan koria kohti. Jälleen kerran kääntyy tuonne päätyrajalle, kun Adon Maguire. Avauspisteet hän. Rossille 6 sekuntia hyökkäysaikaa nyt. Hallitsevalla mestarilla Rousseau löytää sieltä korin alta Maguire ja Maguire nostaa 2 pinnaa, kun toinen Raudoista sisään. Keeling. Ensimmäistä kertaa nyt pallokosketus Keelingille hyökkäyspäässä otteluun. Keeling antaa erinomaisen tarjoulun siihen Maguirelle ja Maguire isona miehenä.
Makuoi ja Makuoilla siellä screenitilanteen myötä vastassa pienempi Innamaa ja Adon Makuoi. Niemi. Makuoi ojentaa pallon Rossille. Ross takaisin Makuoille. Makuoimme. Ei vaan siinä Uotilaa vastaan. 9 sekuntia aikaa, vieläkö onnistuu? Korin taiteilemaan Siikals tähän jakson loppuun. Niemi, hyvä syöttö Makuoille ja Makuoi. Tällä 2 käden donkkiin jakson päätteeksi. Niemi. Hyvä syöttö Niemeltä Makuoille. Kerta kaikki se hieno syöttö Trey Niemeltä. Päätyraja. Kotijoukkue. Heinonen. Makuoin hypyttää siinä. Onkalaisemme puolustaja Fergusonin ilmaa ja tämä jää. Seagulls tuo aloitus hyvin voittaa. Ross tuomaan Seagullsin ensimmäistä hyökkäystä. Lähtee käyttämään Heinosen screeniä, pelaa siihen Makuille ja Makuin siitä floatterin kanssa. Heti ensimmäisestä setistä kakkosen Keeling Makuille. Makuilta pallo hakee Ross. Keeling antaa siihen Makuille. Makui ei saa viimeisteltyä. Ensimmäinen ohiheitto siitä Seagullsille, mutta Makui käännänsä tähän matsiin. Ross jo toisessa päässä. Palloskriiniä siinä haetaan. Makuille palloa sisään pelataan ja Makui siitä Killerin edestä. Kakkosen sisällä. Ensimmäinen vapari Makuilta varmasti sisään. 8. Adon Makui vapari viivalle. Kirjavissa kengissä ja Makui laittaa siitä vaparin pitkäksi. Ross jo toisessa päässä. Ross lähtee koria kohti, kakkonen ohi, mutta Makui siellä kaikkien yläpuolella käy tippaamassa 2. Makui tekemään screeniä. Ross Makuille. Makuin kakkonen, se on hyvä ja luovuttaneelta näyttää. Sitten tullaan siitä Rujon screenistä nyt Pelassin toimesta läpi. Jokela sitten käy näyttäytymässä Makuoihin. Hyvä rotaatio siellä puolestaan Muhosella korin alla, mutta väkivahvasti nyt sitten. Heittämässä Chris vapaaheittoviivalta Korinan pelaaja Adon Makuoi. Makuoi 205-senttinen kanadalainen. Toistaiseksi siis 4 pistessä vähän reiluttelua kohden. Ross. Ja palloskriineistä kun puhuttiin, niin niitä on tarjottu me heti 2 ensimmäisessä hyökkäyksessä kotijoukkueen toimesta ja sieltä myös. Kamampaa onneksi tuosta tilanteesta pääse syntymään. Ross. Heinonen. Lopsyöttö sieltä Makoille! Kun Maku matkalle, tai pitäisikö sanoa jälleen Ross. Nyt otetaan jälleen kerran ylhäältä kiinni, tiputaan pallon Makoille. Makoi onnistuu. Vierasjoukkauteen kautta pihalle. Rougeau levypallossa, pallossa Ross. Alley-oop Makoille. Makoi viimeistelee tästä nappisyötöstä, jonka tarjoilee edelleen kellossa jäljellä. Pallo Makoille, joka harhauttaa ja donkkaa! Näytöstyyliin! Hänen tilalleen Makui. Vapari viivalle. Laittaa ensimmäisen sisään. Aalto siis 3 virheessä. On Seagull Centerin Adon Makuoi, 25-vuotias peluri. Viime kaudella me matkusti Kosovoon, mutta siellä ainoastaan 1 ottelu ennen loukkaantumista ja nyt sitten tuon loukkaantumisen myötä me tehnyt paluuta ammattilaiskentille. Ja suuntana oli Suomi ja Helsinki Seagulls. Shoma lukee tilanteen. Menetykseen päättyy tuo KTP-hyökkäys. Keeling. Hyvä puolustus Granlundilta. Makuoi vastaa pöllä ja luvattoman helpolla tuolta päädyn kautta me pääsee. Sillä 2 minuutilla nyt nähdään. Ross, Makoi mukana. Ross sisään ja Makoi kouluttaa nuorta Joel Toikkaa. Ja tässä tämä korihan oli mielestäni... Chukwuma tuli äsken myös sisään. Ei saa palloa koriin, mutta sitten Nyman hukkaa pallon ja Makoi käy tälläämässä. Adon Makoi. Williams puolustajana.
Rosse, hyvät harhautukset ja syöttö McCoy, 2 pistettä pelitasoihin. Tilanteen pallo Seagullsille. Aaron Ross. Ross 4 pistettä heikolla tarkkuudella tänään. McCoy korin alla ja nostaa pallo kuppiin. Seagulls 2 pisteen johtoon. Seagulls helposti katkaisee. Riiston nappaa McCoy. McCoy alla ja nostaa pallo kuppiin. Kanadalaisilla 8 pistettä tänään.